Nyt koklataankin valmistaa iskälle huomiseksi smoothie-kakku. Ja me aloitetaan tää duuni nyt pohjan valmistuksella. Elikkä mä teen ihan digestiivepohjan. Ja digestiivien sekaan sitten laitan myös vähän kasvipähkinöitä. Nyt on blenderiin laitettu 8 kappaletta digestiivekeksiä ja pari kourallista noita kasvipähkinöitä. Nyt mä en tiedä oikeesti, että lähteekö tää pyörittää ja murskaa noita vai ei, mut kokeillaan. Korvat tukkoon. Oho, ups, sinne ne pompahti. Upeeta. Hihi, todella siistin näköistä. Mä oon ihan liekeissä. Mä oon nimittäin oikeesti aina kaulinut aikaisemmin nää niinku keksit, muruks ja kaikki. No joo, nyt mä jään surruttelemaan. Ja nyt päästään tähän pohjan tekoon. Elikkä tuolla on noi hienonnetut digestiivet ja kasvipähkinät. Ja lisäksi mä laitoin sinne vähän kanelia. Ja täällä on huoneen lämpöstä voita. Plöts. Sinne meni. Taputellaan kaikki oikein reippaasti. Vielä vähän. Noin. Sitten veivataan. Näin ne ihanasti tuolla. Tulee tommonen hyvä pohja. Pitää kyllä nyt sanoa, että mä oon aina aiemmin kaulinut nää keksit. Ja sitten on jäänyt aina niitä semmosia isompia paloja sinne sekaan. Mutta nyt kun laitoin tosiaan tuohon blenderiin, niin tämähän kävi kuin lastenleikki. Siis tämähän on oikein tällaista niinku pahnaa. No niin. Sitten mulla on tämmönen vuoka, mihin mä oon laittanut ton leivinpaperin tonne alle. Onneksi löytyi tämmönen ryppynen vielä leivinpaperi tuolta. Mä luulin, että on jo loppu ja pitää lähteä sivaan, mutta ei tarvinnu. Näyttääpäs tää nyt löysältä. Tulikohan mulla sitä voita liikaa? Voiko voita tulla liikaa? No, ehkä nyt tuli. Mut mä luulen, että tää on silti hyvä. Oi jesta sentään. Nyt odottaa siis pohja vaan täytettä. Mä laitan noihin reunoille vielä tota kookosöljyä pikkusen, että valmiin kakun saa sitten paremmin pois. Ja seuraavaksi mä valmistan ton täytteen. Ja siihen mä laitoin nyt 3 banaania, 500 grammaa mansikoita, 200 grammaa mustaherukoita, desin sokeria, teelusikallisen vaniljasokeria ja sit mä laitoin kardemummaa 1 teelusikallisen. Saas nähdä mitä tästä tulee, toivottavasti hyvää. Sit plötsäytetään sekaan vielä tämmönen kookoskerma. Se tuo varmasti ihanaa täyteläistä makua. Siis ai että miten herkun näköistä ja herkun makusta tuo kookoskerma oli. Mä olisin voinut syödä koko purkin tosta vaan. Mutta ei. Se laitetaan kakkuun. Nyt mä tässä odottelen, että noi mun liivatteet, mitä tulee siihen täytteeseen, että ne vähän niinku liottuu tossa. Ja ne saa sitten laittaa siihen täytteeseen sekaan. Ja arvatkaapa mitä. Mä sain tämmösen aika kivan höyryävän juoman. Vaaleita glögiä. Suosittelen. Todella ihanan mausteisen tuoksusta ja hyvän makusta. Tää tuoksuu oikeesti pullalle, kardemummalle. Mun mielestä hyvää. No joo, sit laitetaan nää liotetut liivatteet tonne noin 0,5 desiä vettä. Laitoin.
Ja 9 liivat, että katsotaan nyt kuule, kuinka meidän käy. Olikohan nyt kuule tarpeeksi sitä kuumaa nestettä. No, sitten tehdäänkin näin. Sekoitetaan hyvin, ettei jäisi niitä paakkuja, jonka jälkeen kaadetaan koko seos tänne. Ei, tuolla oli vielä pieni pikku. Joskus voi olla iso merkitys kuule parillakin tollasella tipalla. Noin. Ja sinne plötsähtelee. Ja nyt ei voi muuta sanoa kuin, että toivotaan parasta, että saadaan aamulla hyvä kakku. Noi, aika ihanan näköistä. No niin, mimosa pieni mansikkavaras. Aletaanko leikkaamaan mansikoita iskän kakkuun? Noin. Leikataan. Noin. Minäkin ottaa. Noin. Leikataan tota noin, niin nämä mansikat tälle hiljään osaan. Varonni, tuu tänne näin. Noin. Terällä. Yeah. Rauhassa. Sitten toinen. Noin. Voi kun tuli hieno. Ika, 3, 4, 5. No niin. Äitikin voisi hakea oman. Hyvä onni. Äiti, tässä on sellaista kuin tappais mansikoita. Äiti. Niitä pilkotaan. Tuntuu, että mä tappaisin näitä. Ei tuntuu siitä huolehtia. Ai, nyt on kakku valmis. Vitsi, mä aluksi ajateltiin lasten kanssa, että me koristellaan se silleen säntillisesti ja näin, mutta sitten me tultiin siihen tulokseen, että kaikista hienoin se on, kun ne mansikat vaan laittaa siihen päälle. Tämmönen. Kyllä kelpaa. Toivottavasti maku on vielä hyvä. Nyt saa kyllä sanoa, että oma kehu haisee, mutta tämä kakku, mitä mä tein, niin tää on maailman parasta. Oikeesti, maut ei vois olla paremmin kohdillaan. Ihanaa herkkua. Ainut juttu, mikä tuossa meni pieleen, oli se liivate. Mä tiesin sen, kun mä sekoitin sitä, että kun mä kaadoin sen sinne smoothiin sekaan, niin sillä hetkellä mä jo tiesin, että tää nyt ei mene ihan niin kuin leppoissa. Mutta silti kakku hyytyi tarpeeksi ja oli, niin kuin sanoin, niin taivaallisen hyvä. Ja iskä tykkäs ja äitikin tykkäs ja lapsetkin tykkäs ja kaikki tykkäs. Ciao!